Nyt ollaan pitkästä aikaa paikalla. Me ei ole varmaan pari vuoteen täällä oltu kalastamassa Suomen eksoottisinta kalalajia eli piikkimonnia. Mä en tiedä kuinka monessa järvessä tai vesistössä Suomessa on piikkimonnia, mutta veikkaan, että ihan supervähissä. Sitten se on istutettu vaan muutamaan paikkaan. Ja tää järvi on yksi niistä. Me tiedetään, että täältä on noussut myös tosi isoja, lähes Suomen ennätyskokoisia. Joten meillä on Teon kanssa ihan tämmönen niinku, ei edes hirveän kunnianhimoinen tavoite. Ihan tänne perus. Haetaan Suomen ennätystä. Koetaan saada jommakumman nimi Suomen ennätys piikkimonni tämän päivän jälkeen. Potentiaalia kyllä löytyy, sen mä annan kanssa. Mutta kyllä me piikkimonni varmaan saadaan, mitä veikkaat. Siihen mä kyllä luotan, että me semmonen saadaan. Jos me jaksetaan olla hereillä tarpeeksi myöhään, ne on vähän yöaktiivisia kaloja. Onko tavoite kala? Ei ihan, vähän pelkäsinkin, että tää järvi voi myös pitää sisällä tämmöstä pientä ahventa. Silloin yleensä tapana on vaan ihan rehdisti ottaa sit matoa pois. Älä! Meidän monnimäskit meni sinne. No lähdetään kotiin. No. Eiköhän... Ehkä noin isoista kaloista. Ei nyt ei sanota mitään, että kyllä noita tulee vielä, kun se yleensä pilaa kaiken. Vähän käy nipistelemässä tuo mato. Mäkin vaihdoin nyt madon tuohon kiinni ja siinä on ollut jotain actionia, mutta se voi olla, että siellä on noita pikkukaloja, mitkä ei saa sitä suuhun kokonaan, käy vähän siirtelemässä kohoa. Äsken tuossa oli semmonen vähän paremman kalan havainto. Siitä lähti pikkukalat haneen ja tuli vähän pyörättä ja aaltoa tuossa mäskillä. Tässä on semmonen tuote BKK Feeder Tournament, valmis rigejä, joilla pystyy rigaamaan feedereitä. Ja nämä on esimerkiksi mulle ihan mittaamattoman arvokkaita sen takia, koska mä oon niin sikavana onkimaan ja sitomaan kaikkia tämmöisiä systeemeitä, niin sen kun pujotat siihen kiinni ja sulla on valmis koukku feederissä. Nyt vaan odotellaan, että tulee pimiä. Tää on aina vähän paha, jos tulee aika aikaisin onkirantaan, niin yksi ongelma on se, että nyt kun sulla on hiljasta siinä vaiheessa varsinkin, missä oikeasti vähän kuuluukin olla hiljasta, niin siitä sä ehdit vähän niin kuin mennä, ei nyt epätoivo, mutta sille vähän niin kuin, että missä kaikki tärpittä, nyt pitäisi olla jotain. Ja sit kun ei oo mitään, alat jo miettiä sille jotain peliliikkeitä ja kaikkea tällaista, vaikka oikeasti sä olisit voinut nyt vasta tulla rantaa. Ainoa mikä tässä on erona on se, että nyt ei tarvitse kiireellä hosua näitä. Nyt laitettiin vehkeet rauhassa, vetää mäskit rauhassa lillumaan ja nyt vaan oikeasti odotetaan, että tuo pallukko, joka itse asiassa on nyt jo puiden takana. Niin... En nyt osunut. Et osunut. Niin kato, kärki. Oi. Onko siellä sittenkin turpa? Oikeesti heilu. Lähtisikö tässä? Just kun puhutaan. Ois kyllä nätti kesken spiiki. Kamo, anna nyt anna videolle. Tule! Vähän vietiin kohoa. Me nyt mäskättiin purkki matoa tohon piikkimonnin toivossa ja laiteltiin ne pieniksi paloiksi, nakattiin tonne järveen. Laskettiin syötit ihan pohjat. Siellä on semmoista oikein mehukkaat matokestit tällä hetkellä käynnissä. Monni, oli.
muuten hyvä monni. Se Onks haavi on muuten siellä. Ai saamari. Juoks säkin autosta? Ota kamera siihen kuvaan. Kontis. Hyvä monni. Mikä se on lahna? Ai. Nyt mä teon säikäri. Mä juoksin ton kilometrin autolla. Ihan turhaa. Sä puhuit, että sulla on vähän kylmänä. Niin, no nyt ei oo. Ei ollut piikkimonni valitettavasti. Ihan hieno tämmönen 0,5 kilon lahna. Tää ei auta valitettavasti meitä tähän. Eikä tohon meidän spesimen-kisa, mä en aio mittaa tätä. Kello alkaa nyt olla sen verran, että... Mä just katsoin chatista, että vuosia sitten, kun täällä on viimeksi käyty, niin laitettu chattiin, että 11 alkoi syönti. Ja se oli paras syönti ja se kesti about yöhön. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Joku sanoi, että 2:30 asti oli onkinut ja lopussa oli ollut tosi hiljasta. Eli veikkaan, siinä on sellainen tunnin hyvä ikkuna, mitä kannattaa onkia. Tiedätkö mitä me voitais tehdä? No. Ottaa tommoset. Kerroko hakee? Käy hakee. Sun vuoro juosta kilsa. Samaa vauhtia Mars. Tehdään meidän oma auringonpaiste. Jaksaa taas onkin tyhjää. Ehkä. Ainakin se yrittää pakolla. Ei! Oliko? Oli. Hyvä monni vielä. Eikö se ollut aika hyvä? Eikö se ollut aika iso monni? Ihan ok kokonen, joo. Heti tulee tänne. Joo, niin tulee se kova. oli siis joku tommonen. Joo. Se oli suurkala jo. En tiedä, olisiko pitänyt antaa mussuttaa pidempään vai? Ei, se oli hyvä. Paskaa tuuria vaan. Huonoa tuuria. Pieni monni. Tulisiko? Joo. Naista joo. Kohdekala on kohdekala. Ei tarvii myrkyttää tätä lampea. Kamaa. Nätti. 1/3 ylös. Eikö? Joo. Ei, irti! Ja puu. Jeesus. Sattuuko sulle, että tässä onkin laitettu 6 metrillä? Mä oon puussa kiinni ja teolla. Onks parempi? No on se parempi kuin äsken. On se ihan hyvän kokoinen. Ei vittu. Ei! Jat. Ei jotta, nyt ei oikeesti varaa. Vittu kun mäkin oon saatana puussa. No niin. Ei ois. Tulisiko vähän tänne? Isommat irrottanut, pienet pysyy. On se vähän parempi. No on se ihan hyvä maha muuten. Kymmenisen kalaa. Tosi lyhyen aikaa, että ihan selkeä tää pimemmän hetken syöntiikkuna. Että ne oli vähän harmia tässäkin lajissa, mitä kun monessa muussakin ihan vastaus onkin lajissa, niin on tietysti petokalat tähän toimii silleen, että ne isot tulee eka paikalle. Ne rohmuu ekan. Esimerkiksi sorva ja välillä turpa, ne on vähän semmosia, että ne isoimmat tulee eka paikalle ja rohmuu eka ja sitten pienemmät syö niiden jälkeen, mitä jäljelle jää. Nyt on selkeästi koko ajan pienentynyt. Teon 2 ekaa, jotka pääsi karkuun, oli ihan selkeästi isommat. Ne oikeasti niin taistelikin tossa. Tässä on silleen usein nähnyt sen, että, tai huomannut tässä kun onkin, niin se, jos se tavallaan ihan tosi pientä semmoista liikettä, kun meilläkin on syötit nyt pohjassa, niin se on ihan sikapientä liikettä, että se lähtee mussuttaa ja viemään sitä ja sitten se koho usein jopa niin kuin kääntyy tuossa veden pinnalle, että se ei välttämättä lähde vetää sitä suoraan alaspäin.
Sulla on Jani monni kiinni. Ei, tää on mun kuulu. Miltä tuntuu? On se päivä iso ehkä. No niin, se on muuten lähellä suurkalaa. Mietin, että tämmösiä voi uida sun kotijärvessä ja se ei ole mitään tietoa. – 15 monnia tuli nyt nostettu. Harmillisesti oikeasti ne 2 isointa jäi tonne järveen vielä odottamaan seuraavaa, mutta sikamakea setti kyllä. Ei olisi kyllä voinut, no olisi tietenkin voinut toivoa sitä Suomeenkaan, mutta se ei tänään tullut. Se on ehkä sitten ensi kerran hommia. Jos sä haluat, että me tullaan yrittää vielä uudestaan Suomeenkaan, niin pistä kommentti ja sit voit käydä tykkää, subscribea ja 1000 tykkäystä tälle videolle, niin me ollaan niin kauan täällä non-stop, kunnes me saadaan Suomen ennätys. Jos tää video saa 1000 tykkäystä, me ollaan täällä niin kauan putkeen, että me saadaan Suomen ennätys. Mulla on talvella 3 kuukautta aikaa. Ai hitto.